Hyvää päivää, arvon toverit. Päivää, päivää. Saako höpäätellä ihan mitä sattuu tähän alkuun? Anna mennä vaan. Viime kerrasta innostuneena, kun oli niin hyvin... Rapujuhlilla oli. nyt on rapujuhlat juhlittu. Vaikka puhuin silloin, että rapujuhlat kausi on alkanut, niin luulen, että ne nyt jäi odottamaan seuraavat sitten tulevaa syksyä. Innostun käymään itsekin parturissa. No niin. Laitan lippalakin kyllä päähän, koska mä en kammannut mun tukkaa tälle päivälle. Miten hiuksia? Ai, Heikki. Vanha vaajakoskelainen pitsi. Joo, mä nyt puhutaanko seuraavaksi kynän ja kumin kaksi. Mikä jakso? Kolmos jakso. Season 2 ja vähän viivästytään alkuperäiseen aikatauluun. Ensin oli pikkusen haastetta saada vierasta ja sitten sen jälkeen iski kahden viikon flunssa tuolta Oulusta. Terveisiä vaan Oulun Kärpille sinne Raksilaan. Sieltä nasahti kyllä miellyttävä. Niin ensin meillähän oli vieras. Kakkosen piti tulla haastatteluun, mutta sitten kakkonen joutui jokipoikkiin. Kyllä. Jonka jälkeen sulle iski flunssa. Sitten se flunssa vähän parani, niin koitettiin saada boostinen siihen, sovittiin boostinen. Niin sitten se oli sovittu sulle viime viikon tiistaille, jolloin mä joudun lähtemään Mänttään työmatkalle. Kyllä. Rapukartanoon. Ja sitten mitäs sinä sitten? Sulla oli taas se flunssa. Sitten se flunssa vähän paheni siinä ja sitten oli kaikkea muutakin askaretta. Ja... Mutta tässä ollaan, se on pääasia. Alasarja vedetään niin sanotusti nextille levelille. Lähdetään tuonne maajoukkuekuvioihin pyörimään. Siis alasarjoissakin voi pelata maajoukkuemiehiä. Aika mielenkiintoinen homma. Valotetaan sitä kohta vähän lisää. Oliko Heikillä mitään muuta alasarjoihin tähän alkuun lisättävää? No oikeastaan se U20. Nyt ei akatemia, vaan tämä SM-sarjan nippu, niin niillähän on mennyt ihan ok hyvin nyt kausi tuossa. Oliko 7 matsia ja... Eikö 7 voittoa nyt ja 4 tappioa ja oliko jatkoajalla 1 voitto ja häviö. Jotenkin tolleen, kun mä kattelin vähän sitä. Ja 24 pojoa ja tuliko sarjanjohtajalla tällä hetkellä 31 ja ovat siinä loppusarjan viiva mukavasti yläpuolella. Ja, et se menee mun mielestä ihan niinku oikein hyvällä mallilla. Ja tietenkin nyt on tullut seurattua vähän enemmän. Piti oikein käydä katsomassa niin Gladiatorsin peli tuossa. Siellä tuli Allu Vanhala, mies, joka on mainittu aikaisemmin, joka täytyy kyllä jossain vaiheessa ottaa vieraaksi. Kyllä. Niin. Pelaili jääkiekko-ottelun ensimmäisen kerran varmaan 5 vuoteen tuolla Gladiatorsissa viime viikonloppuna. Ja ne voitti sen lekin. Oliko se nyt 15-2 vai 15-1 vai paljon se oli? Sitä luokkaa se oli, mutta sanotaan, että Rökäle voitto. Joo, oli Allu paino 1-2 siinä, että olihan se semmoista lätyheittelyä siinä, että se oli ensimmäisen 10 minuutin jälkeen, se peli oli käytännössä ohite, että... Just. Tuo Gladiator paino 4 kentällä päälle, ja Marttisen Jyssykin oli saapunut paikalle sinne, että siinä oli sitten niin kuin ykköskenttä, oli Vanhalla Marttinen pakkiparina siinä, ja olihan se semmoista puuhastelua. Ja nyt oli tuossa, katsoin justiinsa, niin oli pelikannet vastaan Gladiator, sinne soitti Peltsareista, että tuli kuuluttamaan, mutta kun ei päässyt, kun oli pojalla. Oma peli, omalla pojalla oli peli siellä naapurihallissa ja se taisi päättyä, mitäs nyt oli, 13-1. Mainittakoon taas kerran, että olihan siinä nyt, kyllähän siellä niin tehtiin maaleja ja muuta, että te, siis Petsarit otti takkiin tässä hommassa. Juuso Kopra, oliko vähän yli 60 torjuntaa? Just. Vai tasan 60? Mun mielestä aika hyviä lukemia Kopra ottaa tässä alkukaudesta, että ihan varmasti eniten torjuntaa kosarjassa. Ja mun mielestä jos 13 lipasee omiin siinä, mutta silti on 60 koppia siinä, niin... Kyllä taas jälleen kerran sinne voi puolustukseen lähettää terveisiä siihen, että nyt niin kuin, ihan oikeasti voisi vähän kukkolassa ja heittää tonttiin siihen, että kyllä. Polvea voisi käyttää jäässä pari kertaa ja heittäytyä siihen eteen, mutta onhan nuo aika murskavat numerot. No joo, tuossa, onne. Niin, mutta tuossa kakkosdivarissahan voisi ottaa ihan mitä vaan. Sekin on kokonaisuudessaan ja ei kai tässä se kummempaa. Olin niin aamulla pelaamassa vähän jääkiekkoa tuossa ja siellä oli Jypi... Mikä se Maasalo? Maasalo Taneli kuitenkin, vanha divarijyrä, ja sitten oli muutama muukin divarijyrä, ja yksi liikajyrä, niin se oli oikeasti semmoinen niin mankeli, missä oli siinä, että peli, meidän pelithän lasketaan maalit aina, niin päättyiköhän se joku 14-6 vai mitä? Just. 0+0 laitoin siinä, ja olisiko ollut -13? Kyllä, eikä yhtään voitettua aloitusta. Ei yhtään voitettua aloitusta, nekin meni ihan käteen siinä, mä mököintin sille kaikille, sori vaan jätkät ihan oikeasti, mutta hävetti niin paljon itsensä puolesta, kun... Siellä oikeasti pyörit tälleen ja katsot, missä on joku vilahtaa ohi.
Se oli semmoinen harraste siinä. Ja sitten mentiinkin tuohon harjoitushallille ihmettelemään U11. Jyp Punainen vastaan Jyp Valkoinen. Jyp Punainen voitti, eikö se ole Jyp Valkoinen voitti 9-3. No niin. Kummassa poika pelasi? No totta kai Valkoisessa. No totta kai voittavassa joukkueessa. Olipa minulta typerä. No niin oli. Siis se oli kiekkoja siellä koko ajan siinä. Se oli etulinjassa ja siinä jalkaan sattui ja valitti siinä ja käsikin oli, olkapääkin oli 3 kertaa pois sijoiltaan peliaikana, mutta taistelin silti siinä. Kuulostaa U11, niin. Kuulostaa ihan isänsä kopio. Annatko sen isällisen neuvon, että kävele kipu pois? Mä sanoin, että mä biisessä se isä, mä soittelin kaikkea tsemppimusiikkia, kun lähdettiin himaasta painoon sinne, että Rocky 4 soundtrackin tulemaan siitä ja lähdettiin Survivorilla liikkeelle ja siitä sitten edettiin ja semmoista motivaatiopuhetta puhuin. Mä sanoin, että sulle, että poika, sulla on yksi mahdollisuus, yksi paikka, tee se, käytä se. Annatko pientä niin kannustavaa painetta, että jos tänään ei onnistu, niin kotia ei ole mitään asiaa. Juokset kotiin. Joo, ei. Ei käytiin tuossa, totuus oli se, että siellä se peli sudittiin ja itse selkeä metin buffaan syömään. Nyt no, tässä. Ja kaikilla on hyvä mieli. Kaikilla on hyvä mieli. Siis muista aikanaan vaan tuosta jenkkifutiskentiltä taannoin, tuo kävele kipu pois oli semmoinen legendaarinen mittari, että en suunta oikeasti sattunut. Mm. Ja muistan sen yhden kerran, kun yhdeltä toverilta oli murtunut nilkka ja kävelet sen kivun pois. Ja siinä kun se koitti kiputella ja köpötellä, niin sehän runnasi vielä isompaan mankeliin sen koipensa. Että sitä palauteltiin sitten todella pitkä aikaa sen jälkeen, että niin, tai edesmennyt Torika Aki oli niin tuolla paikallisella kamppailusalilla, niin potkasi silleen varpaansa semmoisen yhteen kulmaukseen, että se varpas osoitti tuonne oikealle, niin se teippasi siihen edeltävän varpaaseen sen kiinni ja suoristi sen ja sanoi, että otetaanko seuraavaksi pari erää. Joo, mutta oli se alasarjan katsauksesta, nyt ei mitään sen kiimoisempaa tässä ole, että niin otetaan nyt tämmöisen lähemmin lähdetään kulomaan jossain vaiheessa näitä, mutta sulla oli siellä nyt jotain. No, pakko ottaa vielä yksi kysymys. Niin. Koska mä oon sit vanhalla Allu ja nyt pitkästä aikaa lätkäkentillä, niin näkyykö siinä kuitenkin pieni semmoinen padel-pelisilmä, koska sieltähän tuolta lasikopeista mies on tuttu ollut tässä viime vuosien aikana. Allulla? Mm. No ei kyllä näkyy. Jos kysyt, että näkyykö semmoinen liike, missä niinku pikkusen paikallaan seisotaan ja katsellaan, missä tälleen pallo menee, niin ajoittain, mutta oli hyvin mukana. Sijoittuminen on tärkeä asia siinä. Kuulostaa ihan padelilta. Hyvä. Mutta lähdetään kansainvälisille alasarjakentille. Mä näin. No, tämä oli, täytyy sen verran pohjustaa tätä, että tuossa tämän viikon alkupuolella pikkulinnut puhelimitse lauleskeli, että nyt olisi mahdollisesti Keski-Suomeen saatavilla maajoukkue vierailu. Mm-hmm. Ja tässä vaiheessa ei voida vielä julkaista, että mihin halliin ja ketä vastaan lähdetään pelailemaan, mutta Israelin maajoukkueesta liikkuu vahvoja huhuja, että he olisivat tänne Suomen maahan tulossa 3 ottelun leiritykselle. Ja Israelhan on siitä hieno maajoukkue, että heillä on sinivalkoinen peliasu. Siinä on Davidin tähti, jonka päällä lentää valkoinen rauhan kyyhky, jolla mistelinoksa tai mikä lieneekään se risu, mikä sillä yleensä on nokassa, niin on vaihtunut jääkiekkomailla. Että kyllä on, mun mielestä siellä on kyllä jonkun verran Eilatissa käytetty luovuutta, kun tätä logoa on lähdetty suunnittelemaan. Ja Israelin maajoukkueeseen piti sitten ihan perehtyä tuossa. Sieltähän löytyy tällä hetkellä, lähdetään ensin Israelin jääkiekkoliitosta. Mistä se kaupunki Eilat on saanut nimensä? No. 2 Eila-nimisestä naisesta. Heikki, jatka. Pankin heti. Eli Israelin jääkiekkoliitto, joka on 91 perustettu, kohtuu tuore jääkiekkoliitto niin kuin maailman jääkiekkokartalla, niin siellä on tällä hetkellä rekisteröityneitä miespelaajia lisenssillä olevia 358, junnuja sutii kaukaloissa yhteensä 102 ja naisiakin 48 kappaletta. Kuitenkin 9,5 miljoonan kansasta puhutaan, niin ei ole ihan ehkä se mainstream-laji vielä tällä hetkellä. Tuomareita on 17 kappaletta, sisähalleja on, no niitä on käytännössä 4, mutta 3 on sellaista, jossa pysytään pelaamaan jääkiekkoa. Kanada Centre. Minkälainen se yksi on se, onko se nimeltään jäähalli, mutta siellä ei voi pelata jääkiekkoa. Se on tämmöinen ostoskeskuksen yhteyteen rakennettu lähinnä niin kuin luisteluareena. Se on kyllä ihan niin kuin kaukalon mitoissa, mutta jostain syystä siellä ilmeisesti pleksit tai jotkut muut ei täytä sitten niin kuin virallisia mittoja.
Mutta kuitenkin kolme hallia on, missä pystytään sutiin. Canada Centre, Maalot ja Holon. Hyvin äännetty. Joo. Ja siihen nähden, että on vaan kolme askia käytössä, niin tässä on 2, 4, 6, 8, 10 joukkuetta, että vetää pääsarjaa. Eli siellä on jouduttu ainakin pukukoppeja rakentamaan sitten hallien yhteyteen useampia kappaleita. Sitä en vielä kerinnyt tuossa kaivaa selville, että mistä nämä Yahud, Telmond, Haifa Hawks, HC Bat Yam, Rishon Devils, HC Metulla, Dragons Nes, Chiona, Holon Ninjas, mikä on meikäläisen ehdotosuosikki, Petah Tikwa sekä Kedera, niin missä halleissa näillä niin sanotut kotihallit on. Mutta kyllä tässä maailmantilanne, kun vähän rauhoittuu, niin mä lähden kyllä Israeliin katsoa ihan sarjatason kiekkoa. Tämä on kyllä nyt päätetty juttu. Mutta kansainvälisellä tasolla niin ne sutii tällä hetkellä divisioona kakkosen ryhmä A:ssa, nousivat sinne tuossa edellisissä kisoissa 5 pelistä 4 voittoa. Kiina, Turkki, Uusi-Seelanti ja Bulgaria riepoteltiin kuin kuori ämpärit. Ainoa tappio Meksikoa vastaan tärähti niissä kisoissa, mutta takas kuitenkin nousun sitten sarjatasoon ylemmäs. Ja tuossa on sitten, katsotaan muutama statistiikka. Bobby Holick, 2-kertainen Stanley Cup-voittaja, tällä hetkellä valmennusvastuussa. Aika kova kiinnitys minun mielestä. No, Israelin jääkiekko on aika vahvasti levännyt sekä kanadalaisten että venäläisten niin kuin tukemana tai noussut tukemana sieltä. Että on paljon kaksoiskansalaisia, jotka on pelannut. Muun muassa Sherbatov, Venäjän ja Israelin kaksoiskansalainen, niin kakkosdivisioona MM-kilpailussa vuonna 2011 niin veti pistepörssin, maalipörssin ja syöttöpörssin voiton teholla 14+12 on 26. Ja plus-minus tilastokin näet +22, että ei ihan mikään. Tämä Sherbatov pelasi muistaakseni Bratislavassa KHL, jos en ihan väärin muista. No kuitenkin KHL on kaveri. Mutta joo, 92 on pelattu ensimmäinen ottelu kansainvälisillä kentillä Espanjaa vastaan. Turpaan tuli 23-4. Ja sitten pisin voittoputki 6 kappaletta 18-19 vuosina. Mitäs muita hyviä täällä oli? Suurin voitto Kreikkaa vastaan 26-2. Ja virallisesti suurin tappio Latvialle 9-3, niin on tullut 32 muna. Eli Latvia nyt on oikeasti jo ihan ok kiekko. Se on ihan oikea kiekko. Niin, se on ihan oikea kiekko. Mä siihen nähden, niin vaan 32-0, niin ei huono. Mutta Kreikka on kyllä riepoteltu, siitä mä oon tyytyväinen. Tuo kuulostaa jotenkin todella vaaralliselta sarjalta, että minkälaisia tasoeroja siellä kentällä saattaa olla. Mä joskus muistan, mä käytin katsomassa, että oliko sitä puhetta, mä olin katsomassa siis noita B-luokan MM-kisoja. Mm. Silloin Virossa, hetkinen, 2 vai 3 vuotta sitten takaperin. Ja siinäkin oli just hauskoja tilanteita, että jututettiin silloin, että se Pekkarinen oli Viron maajoukkueen mukana, joka nykyään Jypi maalivahtajakoutsu. Ja tämä on tietenkin huono lähteä nimi droppailemaan, kun en nimiä muista, mutta sanoin, että muutaman kerran saattaa olla tilanteita, missä omalta joukkueelta menee kaveri aloitukseen, kyyristyy, joka ajaa ammatikseen taksia ja käy pelailemassa sitten maajoukkueen mukana aina kuin kerkiää. Ja vastapuolella sitten kaverilla on Vesseli, joka on pelannut 1000 NHL vatsia siinä vierekkäin. Niin miten sä tsemppaat sinne vaihtoehtiossa, että tee parhaat sitten. Kyllä se siitä. Niin. Paras riittää. Niin. Kyllä se siitä. Joo. Mutta tavallaan sitä kiekkoilun riemua, niin sehän oli ihan miellyttömän hieno. Tuommassa pitäisi käydä enemmän katsomassa. Nimenomaan kansainvälisiä turnauksia, mutta alemmalla tasolla. Siinä konseptin oli vähän sinällään hassu, että pelasi vaan niin turnauksia, että sitten mitä olit jaettiin sen mukaan, että ketkä oli pärjännyt parhaiten siinä runkosarjassa tai alkusarjan peleissä. Okei. Ja siinä ei pelattu varsinaisia playoffeja lainkaan, mutta kyllä siinä kulkaa kiima säily loppuun saakka silti. Kun... Joo, ihan varmasti, varsinkin niiltä joukkueilla, joilla se on niin kuin omissa käsissä vielä se tavallaan se ykkös- tai kakkospaikan saavuttaminen, niin ihan varmasti kiimaa riittää. Kyllä. Tässä on muuten tuolla netistä löytyy semmoinen kaveri kuin Jussi Siiriäinen, mikä, good alaviiva aisoki löytyy Twitteristä, piti kainaa, tässä on
fanatic follower of lower division ice hockey world championships and national teams hockey jersey collector. Eli tämä kaveri on tota, semmoinen, joka seuraa niin kuin näitä alasarjoja ihan niin kuin puoli ammattilaisena ja lentänyt ympäri Eurooppaa kahtelemassa näitä pelejä tässä näin, että se on niinku fanaattinen. Joskus tätä on haasteltu, kun tuli muuten mieleen yhtäkkiä. Missä se tämmöinen Jussi vaikuttaa? Jussi vaikuttaa Helsingissä näköjään tässä näin, mutta tota, ne Jussi Sirjainen. Melkein voitaisiin kyllä Jussin yhteystietoja jostain kaivella ja ottaa joskus Jussi vaikka puhelinhaastatteluun niin kuin kansainvälisen alasarjakiekon tiimoilta. Kuulostaa siltä, että saattaisi tulla aika paljon syvempää faktaa kuin mitä meikäläisen tunnin kyllä opiskelulla intron. Niin. Niin. Mä näin pari Israelin kaveria viime viikonloppuna siinä niin Gladiatorsin pelissä. Ja näinhän oli ne nimet, täytyy itsekin täältä nyt sitten. Itau Weitz ja toinen oli Zom Or. Joo. Eli Itau ja Zom. Rom. Sorry. Rom. Hyvät ystäväsi. Itau ja Rom. Itau ja Rom vetti sinisillä kypärillä tuolla tota, niin Lekin kokoonpanossa. Siis Leppäverän kiekko, ei Lempälän kiekko. Leki 7-5 kokoonpanossa siinä, kun oli 9 miehellä Gladiatorsia vastaan siinä. Niin ne, mä oon silleen, että niinku, kaksi pelaajaa voi kerran törmätä pelissä niinku toisiinsa, mutta nämä jätkät veti kaksi kertaa päiksinä niinku toisiaan silleen, että keräili siitä oikein kunnolla. Että veti sille omassa niinku, ja vastustajan sinivivalla. Mä en tiedä, minkälainen semmoinen tutkapari se oikein on tuolla tietyissä paikallisessa liigassa, niin ottanut, katsotaan joukkueita, että jos toinen esimerkiksi on pelannut tuossa Del Mondissa ja toinen Haifa Hawksissa, niin on se sitten, tai sarjat, on pelannut Haifa Hawksissa yhdessä ja sitten vaikka tota, niin, Del Mondia vastaan, niin on se varmaan ollut semmoinen hyvä heittää lättyä siellä, mutta tota, niin, tämä paikallinen kakkonen, niin kyllä ne ihan hyvin luistimilla pysyy siinä, mutta sitten niin kuin, vähän on välimatkaa vielä. Joo, ja mutta niin, se, kerkisitkö selvittää yhtään, oliko he niin kuin ihan pysyvästi Legin rosterissa en, vai olivatko niin sanottuja lainalla? En kyllä, mä varmaan aika äkkiä se on selville tuossa, mutta kyllähän tämä nyt vaatii se, että jos tänne on tulossa joku tämmöinen kisamaa tuonne isoin maajoukkoon, niin sillä tota, tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen kyllä, kun voi katsoa se peli. Joo. Että jos siellä Itau ja Rom, oliko se Rom? Oli. No, Rom. Itau ja Rom on siellä hakkaamassa, niin ei siinä nyt, kun heitellään helot vaikka. No joo, kyllä se ennakkotiedot oli tosissaan se, että he maajoukkueella 3 peliä Suomessa pelaisivat. Kaksi oli vähän tuolla itäisemmässä Suomessa ja yksi osuisi tähän Keski-Suomen maakunnan alueelle. Joo. Niin tota, aion kyllä vähintään sen Keski-Suomessa pelattavan ottelun, mikäli se suinkin toteutuu, niin käydä katsomassa. Ja voihan se olla, että jos oikein hyvin menee, niin sieltä saatetaan joku vaikka Itau Weitz ottaa haastattelua. Täytyy vaan hebrean kieltä pikkusen opiskella alkuun, että niin jo saa nyt ainakin esiteltyä itsensä. Kyllä. En mä tiedä, puhuuko ne hebreaa sillä ihan oikeasti, vai puhuuko ne englantia. Miten meinaat, kun me tulee haastattelu, niin onko lapsi kapaloituna sinne ja 3 Itämaan tietäjää vielä? Kyllä, minä vielä ainakin suitsukkeita ja Mirha. Onko ruusun joukkoja, tulee ruusun lehdillä kävelee siihen kentälle sitten siihen aasilla ratsastaa siihen, tiukkoin kapteeni siihen. Mutta täytyy kyllä netistä katsoa, että saisiko tuota Holon Ninjasin pelipaitaa tilattua ja jostain. Sitten jos peli menee huonosti, niillä varmaan tota, niin tulee Jobin kiusaukset sinne. Kyllä. Nyt alkaa menee jo aika vahvasti Raamatun puolelle. Mutta joo, tosissaan niin jäädään tätä seuraamaan tätä Israelin tilannetta ja jos... Mutta hei, tiedättekö te sitä, että kuka sen kiven vieritti pois siitä, että jääkone pääsi kentälle? 3 päivää etittiin sinne. Ei perkele, joukkojen huoltaja kavalti kaikki. Oi oi. Ei, anteeksi, ihan hirveetä. Jotenkin mietit, kun nämä menee julki, niin sut tullaan ristiinnaulit sitten. No, Aleksi Valavuori on toteuttanut tätä samaa All publicity is good publicity -tyyppistä projektia vuosikausia. Toivotaan, että meillä ei ihan lähetä yhtä lennäpäälle. Mut. Mä luulen, että tähän on aika hyvä paketoida tää tota alasarjan katsaus. Ei ainakaan itse pysty kyllä puhumaan kohta yhtään mitään. Oliko siellä niin mitään pelaajia muita semmoisia? Onko sulla niitä pelaajia, että minkä nimistä jemppaa siellä oli? Oli niitä jossain nettisivulla, mutta en mä niitä ottanut muuta kuin tää Eliezer Sherbatovin, mikä oli tosissaan niin kuin israelilais-venäläinen oikein KHL Starba. Se oli ainoa, joka oikeastaan sieltä nousi semmoinen
Tota, joitain siellä oli tämmöisiä Kanada-Israeli kaksoispassilaisia oli myöskin, joo, mutta tota, ei, ei ihan niin isoja staroja kuin tämä Sherbatov, mikä tämä olikaan. Joo. Niin, niin. Mutta joo, ja tosissaan tuo valmentaja, niin kuitenkin kaksinkertainen Stanley Cup-voittaja, niin amerikkalainen Bobby Holick, niin jos hänet Suomeen saadaan, niin kyllä ihan mukava olisi käydä muutama sana vaihtamassa. Joo, kyllä siis. Niin, niin. Mutta seurataan kysy, sitä. Ja kysy ehdottomasti, että miten sä niinku, tähän Israelin maajoukkueeseen, mm, just näistä kaikista maajoukkueista päädyit? Money, talks and bullshit walks. Niin joo. Mut, joo, ei siinä mitään. Otetaan tästä tota pienen breikin kautta, niin lähdetään kattoon Jypin alkukauden onnistumiset ja onko niitä. Kuka haluaisi aloittaa? No lähteekö täältä? Lähtee sieltä, anna mennä. No mun mielestä jollain lailla, jos haetaan onnistumiseen, niin veskarit on ollut mun mielestä ihan hyvät. Ei ole kaatunut siihen piikkiin lainkaan. Leinonen mun mielestä kiva nähdä, että on päässyt pelaamaan ja pelannut hyviä matseja. Vaikka eilen Tappara-pelissä lukemat oli mitä oli, niin en kyllä laittaisi tippaakaan sitä kassarin piikkiin. Toisekseen kaksi pikamaalia, niin hohoja, se olisi pitänyt päättyä pikkusen pienemmin. Tai mun mielestä eri numero. Kyllä. Muistaakseni Tapparan valmennuskin sanoi lehdistötilaisuudessa, että peli olisi voinut päättyä 2-1, 1-2 tai ihan miten vaan. Suurin piirtein naulan lukemilla, että niin lopputulos ei antanut kuvaa pelistä. Kyllä. Ja samaten Laurikainen, niin ollut hyvä. Mun mielestä se on ollut ykkösveskari, että siitä mä en olisi kovin huolissani tällä hetkellä Jypissä. Toinen semmoinen kokonaisvaltainen juttu, no tällä hetkellä siis sarjasijoitus on ihan onneton. Mutta kyllä mä oon edelleen sitä mieltä, että siinä pelissä on paljon hyviä juttuja. Ja mieluummin nyt dunkkuu kuin loppuvuodesta. Ja en mä niinku vieläkään valmistunut päätä pensaaseen. Tuossa on nyt nähty jo parit valmentajapotkut, niin mun mielestä se olisi niinku typerintä, mitä voisi tehdä tällä hetkellä Jyväskylässä, kun se alkaa vasta pikkuhiljaa löytää raatelleen se touhu. Nyt voin tässä ruveta raapimaan niitä pisteitä ja siinä on kiire. Jerry on ollut hyvä. Mä en edes muista, mitenpä me veikattiin se kultakypärä. Onko no arvaa, kenellä se Jerry on. No täällä bingo. No niinpä niin. Mä mietin, kuka sen mulla oli Puustinen. Joo. Mulla oli Puustinen Kentsu. Puustinen on ampunut tolppia tuossa noin. Mut jollain lailla pientä tiikerin silmää nyt tarvitaan. Ja nyt oli kiva nähdä, että Seppälä pääsi pelaamaan. Siitäkin mä olin jotenkin positiivisesti yllättynyt. Sehän oli oikein hyvä. Kyllä, oli erittäin hyvä. Otaanko mä kopin sitten? Ota vaan. Joo, ensimmäisenä mä haluaisin ottaa esille tämän ketjurallin, mikä tässä on käyty silleen. Niin kuin, että nehän pyörii se ketjuruletti, niin jotenkin en mä tiedä, mikä tässä nyt tämä trendi oikein. Että niin kuin, Pitgrenihan on pelannut kaikki muut paikat, paitsi puolustaja ja maalivahti. Eilen se oli keskellä jo. Ja sitten tota, niin, nehän ne koostumukset oikein pysy kasassa mitenkään, että tota, niitä jatkuvasti vaihdetaan. Että minulla ei tästä asiasta ole minkäänlaista kokemusta, mutta niin kuin, se, että voittavan pelin jälkeen koostumus säilyy samanlaisena. Ja sitten jos hävitään, niin sitten ne sotketaan niin kuin ihan niin kuin totaalisesti. Että mä en edes muista kaikkia. Voihan ne olla, että joku on pysynyt samana. Mutta niin kuin sitten se, että jotenkin tämä vähän mentää vähän tämä homma, miten se on tuossa noin ollut. Ja sitten kakkonen, joka on mun mielestä niin kuin hyvä pakki, peruspakki, niin tota, on sitten hakemassa vauhtia tuota jokipojista. Niin olisiko nyt tähän, kun kuitenkin tämä rallatettu, tämä ketjurallia, niin olisiko voinut antaa sinne kakkosellekin sen pelipaikan? Tänäänhän se on kokoonpanossa, tota, niin, kun tuossa about tunnin päästä tippuu kiekko jäähän tuolla tota, Kuopiossa. Niin jotenkin, mä että onko tämä nyt sitten joku trendi vai onko tämä joku valmentaja se juttu vai pitäisikö antaa olla vähän niin kuin muuttumattomana vähän aikaa se nippu? Mennä vähän itsepäisesti, koska eihän kyllähän nyt ison, siis Rautakorvella on hävyttämään isot munat. Sehän uskaltaa tehdä ihan mitä vaan. Mm. Niin tota, pitäisikö se jotenkin antaa olla muuttumattomana siinä se homma? Ja niin kuin Nemo Nieminen sanoi yhdessä niin se valmentajan haastiksessa, mitä mä teen, että tota, niin, tuolla hallilla, että joo, että niillä voidaan pikkusen fiksata. Mutta jos sulla koko ajan sitä fiksataan sitä hommaa siinä, niin jotenkin tuntuu, että sitten se, että kun meillä alkukausta oli tämä nelosketju, mistä mä edelleenkin tykkään, mun mielestä niin kuin sitä olisi pitänyt niin kuin säilyttää samanlaisena. Okei, jokainen niistä pelaajista on pelannut ihan helvetti hyvin.
että mun mielestä Christopher pelaa edelleen todella hyvin, Bettmani pelaa hyvin ja Vikerin pelaa hyvin. Kyllä. Mutta sitten niinku, se, ne on nyt sotkettu eri kenttään ja niinku Vekekin meillä täällä kävi, että jokaisella on se, että tuo jotakin siihen kenttään. Kyllä ne tuo, mutta kun ne tuo myös eforttia keskenään siinä. Ja sitten meillä on tämmöisiä, meillä on oikeasti kovia senttereitä, Plätzer ja Plätti. Alku oli hyvä Plätillä, semmoinen perusvarmaa suorittamista. Niin nyt mulla on jotenkin semmoinen olo, että se on vähän niin kuin kadonnut tuosta kuvasta niin kuin kokonaan, kun katsot niitä pelejä. Mä en ole mitään statseja nyt kattonut, täytyy myöntää se. Mä en ole kattonut hirveästi mitään statseja. Se, mutta Plätti, niin jotenkin musta tuntuu siltä, että niin kuin, ei se nyt ole hirveästi kyllä tuottanut. Ja sitten onko ne aloitusvoitotkaan nyt ollut niin älytön määrä, koska Christopher on aloittanut pelin lopussa kaikki nämä isot, niin sanot isot aloitukset. Plätin aloitusprosentti eilisen pelin, eli eilinen peli mukaan luettuna 53,4%. Mites Brayden Christopher? Siinä. 49,5. Joo, mutta kun se sai kuitenkin lopussa sitten sitä peliaikaa, että olisiko se sitten, ei se sitä penkittänytkään sitä, sen kun se lähti kemeliä puolustamaan sen taklauksen jälkeen, mikä siinä oli. Kyllä. Mutta sitten jos me niinku mietitään niitä onnistujia tässä näin, niin mua harmittaa aivan vietävästi se Suhosen. No se Suhosen temppu nyt oli ihan omassa luokassa. Mä en tiedä mitä, onko se taas se kuuluisia aivopieruja silleen, että se puotti siinä ihan nollakulmassa sitä kaveria, niin se blokkasi siinä keskialueella ja 6 peliä pelikieltoa. No se on niin iso menetys tällä hetkellä, koska se oli ylivoimaisesti Jypin paras pakki. Ja sitten päästään kolikon toiseen puoleen. Edelleenkin, vaikka me nyt näitä detaljeja etitään tästä prosessista ja sitten ne kaikki pelaajat on niitä pikkudetaljeja ja niiden pikkudetaljeja, niin mun mielestä niin kuin helvetin iso kysymysmerkki on tällä hetkellä niin kuin Niku. Että mitä se niin kuin tuottaa, koska niin kuin se on todella niin kuin sillä tavalla, mä tästäkään en ole katsonut statseja eikä tarvii nyt katsoakaan, mutta nyt odotetaan niin kuin ykköspakkia sarja, ehdotonta ykköspakkia koko helvetin liigaa, niin sitten tämä on niin kuin semmoinen, että se on minun mielestä ollut epävarmaa pelaamista. Okei, ylivoimalla ihan joutuisesti tulee, on maaleja tehty, ok, mutta kun sä tuut, sun pitäisi olla tuolla tasolla, odotukset on tuolla tasolla, sä oot tuolla tasolla pelannut. Niin sitten sä oot niinku siinä vakiomassassa, mikä on. Sama on Teveksen kanssa. Nyt oli jotain, aina välillä tulee se pilkahduksia, kun se tuo jalalla ylös. On niinku 4. hyökkääjä siellä. Mun mielestä eilen oli Tevekseltä paras peli, ihan nyt oikeastaan niitä 2 ekaa peliä lukuun ottamatta. Niin. No nyt kun sanoit tämän tähän, niin olisin just sanonut itse asiassa samat sanat tähän perään. Ja sittenkin nämä Jypin onnistujat, niin minun mielestä ihan suorintaan, niin Jerry Turkulainen, liika aliarvostettu hyökkäjä. Tällä hetkellä pistepörssissä, mulla oli tässä aukikin se äsken, niin onko nyt niinku tyyli, oliko 7 tällä hetkellä, mutta kun siellä on kaikki ensimmäiset 10 pisteen sisällä tyyli. Juuri näin. Niin aivan todella hyvää kautta pelaa siinä. Ja sitten jotenkin mun täytyy sanoa, että se Bettmanin pelityyli siitä, että jääkiekkohan ei ole mikään niinku rakettitiedettä. Että Bettman on löytänyt itselleen semmoisen, tai on semmoinen pelityyli, että se on ihan satakuun varma, mitä ne saa, ja valmentaja tietää, mitä se saa, kun se pistää sen kentälle, ja sitä se myös tekee. Se pistää kiekon päätyyn, menee itse perään, taklaa toisen kerran, taklaa 3 kerran, ja siinä on kyllä 30 sekuntia mennyt siinä, ja sen jälkeen se painelee vauhtiin, ja vaihto, ja tulee uudestaan kohta kentälle. Menee maalille, ampuu kiekkoon maalille, ei yritä mitään kärkisvikuja, eikä mitään turhanpäiväistä. Ja polkee, niin mua niin kuin lämmittää tämmöinen niin kuin voimataisteluhyökkää, tämmöinen pommikone, niin semmoista niin kuin tämmöistä vanhan liiton setää, niin todellakin lämmittää niin kuin paljon. Mutta sitten mua taas tämä, että Jyppi on tällä hetkellä 13 sarjassa, eli enää päästetyt maalit, 43 kappaletta, ja nyt kun nopeasti katsotaan näitä listauksia tässä näin, niin me ollaan ihan omalla 10-luvulla. Mikä tässä nyt on vielä, että prosessidetaalit on hukassa pikkusen ja aletaan vasta jouluna pelaamaan ja pojat pelaa syksyllä ja isännät keväällä, vai miten tämä kuuluisa lause menee, mutta niin kuin, kyllä se varmaan kohta puoli voi jotain pyytää, koska niin kuin liikaahan kuitenkin on 12 peliä hakattu, että noin niin kuin jos mietitään silleen, niin 20% on pelattu tästä hommasta. Kyllä. Mutta prosessi etenee hyvää vauhtia ja detaljit siinä, mutta kyllä pikkusen on semmoista pientä väräjä tuolla, että kohta pitäisi näkyä. Mutta kohta mä voin paljastaa, että kohta mulla on myös semmoinen tähän, että kun Riku kertoo mielipiteensä, sen jälkeen mä voin kertoa, että minkä takia Jyp rupeaa voittamaan kohta näitä pelejä lisää. No niin, hyvä. Joo. Mä lähden posilla liikkeelle ensimmäiseksi noi onnistujat. No Jerry Turkulainen, kaikki varmaan tätä podcastia kuuntelee, tietää mitä minä olen
Jerry Turkulaista mieltä, ja niin kuin Heikki sanoi, liigan aliarvostetuin hyökkääjä. 6-5 Jerrylle alkukaudesta. Joka pelissä 100% ulos, jopa vähän enemmän. Piste per peli, tahtia painaa, eli tasaisen vahdin taulukolla 60% tällä kaudella. Ihan ok. Sitten ettei tämä nyt ihan mene pelkä Jerryn kehumiseksi, ne otetaan sieltä seuraavaksi. Arvotaan sieltä. Joo, arvotaan. Breiden Christopher. Ei, jos ei niin kuin naamalta tunnistaisi, niin ei voisi kuvitella tuon sama Christopher, joka oli viime kaudella Jyväskylässä. Ei yhtään ainoa tyhmää jäähyä. Painaa, no se oli joskus sanonutkin, että kuinka sä jaksat pelata, niin of course I'm a horse. Se on niin kuin sellainen työjuhta tällä hetkellä. Se vetää niska kyyryssä. Tilanteet loppuun asti. Erittäin, erittäin positiivinen. Samoin Gardiner. Onko blokannut eniten hyökkääjistä tällä kaudella vetoja? Menee tilanteisiin hyvin. Yrittää tehdä maaleja sen, minkä kerkiää, mutta ei ole vielä toistaiseksi. Ei ole. 4 maalia on tullut nyt. Et ehkä ei ole itsekään tyytyväinen alkukauteen, mutta minä olen erittäin tyytyväinen. Maalivahdit molemmille plussaa. Kyllä ne 3 vai 4 ottelua, jotka olisi niin kuin minun käsityksen mukaan ollut helposti voitettavissa, niin enemmän mä kaadan ne puolustuksen piikkiin kuin maalivahtien piikkiin. Sekä Laurikainen että Leinonen. Hyvin on pelannut molemmat. Torjuntaprosentit, no niitä ei tässä näköjään statistiikassa näykään, mutta ne ei miehiä mairittele, mutta otteet on ollut kyllä hyviä. Sitten No joo, tietysti Kemelin Jokke, vaikkei nyt tähän mennessä ole tullut vasta kuin 5 maalia, mutta ampuu, ei ole itse asiassa edes eniten laukauksia Jypistä. Puustisella on 3 enemmän, 51 kappaletta on putilla ja Jokella 48 vetoa. Mutta kyllä näkee Kemelistä, että sitä nälkää on. Niin kun ammutaan aina, kun on vähän paikan tynkää. Välillä kilisee putket, välillä menee putkien sisään, välillä menee plekseihin, mutta paljon ammuu. Joo, se on se ylivoimainen ollut hyvä, kun se on Kemeli päässyt ampuu sitä paljon. Kyllä. Että sitä on nyt onnistunut silleen pyörittämään siinä. Sitä mä mietin tässä, että mä olin hirveän innoissani siitä, kun sain sen Nashvillen varauksen tuossa, mutta sitten mä rupesin miettimään, että se pääsee hyvään joukkueeseen. Ja kääntöpuolihan tässä hommassa on se, että se on liian hyvä ehkä se joukkue siinä, ja se, kun se on kuitenkin top 6 jätkä, eli se pitää olla 6 pelaavassa, ja sen pitää päästä ylivoimalle. Niin miettii jotain Nashville ylivoimaa, niin mä en tiedä, kuka siinä vasemmalla puolella tällä hetkellä ampumassa, saattaa olla jopa Roman Josi tai, niin siinä alkaa olemaan aika iso semmoinen vuori kiivettäväksi ylite, eli nyt se pitää saada onnistumisia tähän. Kyllä. Pitää saada niitä juttuja tehtyä, että siinä vaiheessa, kun lähdetään tuonne noin, niin siellä ei kärsi niin kuin hirveästi niijata kavereita eessä, koska niin kuin siellä on semmoista ukkoa siihen tyrkyläiseen ylivoimaan, koska sen pitää olla. Se on semmoinen niin kuin hyökkäävä pelaaja. Et sehän ei ole semmoinen kahden suunnan hyökkäjä mun mielestä lainkaan, vaan sen pitää päästä ylivoimalla. Sen pitää päästä siihen top 6 mättämään tekemään niitä maaleja. Siihen, että ootko sä nyt, Heikki, jutellut ton B4 pessimistin Maurin kanssa? Kun Mauri on ihan samalla linjalla, että Kemeli ei ole kokonaisvaltainen pelaaja, ja mä sanon, että se on bullshitti. Mä oon sitä mieltä, että se on enemmän top 6 kaveri siihen, että se on laitettavana tuohon. Se pitää laittaa siihen 6 ensimmäiseen pelaavaan siihen, ja se on, niin kuin, se on ylivoima-ase. Se on ylivoima-ase tässä. On, totta kai, se on sitä, mutta kyllä minun näkemä Jokke painaa duunia myöskin omaan päähän. Taklaa, karvaa. Se on ihan totta, että se taklaa tuossa, mutta mä en ole, pessimisti sen suhteen. Mä, siitä, mä toivon siinä, että se sivuttaa kaikki ne ukot, jotka siellä on siellä vastassa siellä, mutta sen mä näen vaan tässä asiana, että siinä vaiheessa, kun lähdetään tuonne rapakon taakse, niin nyt on semmoinen, nyt joutuu pikkusen painamaan, että mä en näe semmoisena 8 minuutin neloskentän jätkänä sitä ollenkaan siihen. Joo, ja siinä top 6 täytyy sitten, niin että sä pääset 20 minuuttia pelaamaan plus minus 2 minuuttia, niin sä tarvit siihen tarvii paljon tehdä. Mä uskon, että on olemassa mahdollisuudet siihen hommaan. Tuossa siis silloin ennen kuin kausi alkoi, niin
silloin puhuttiin, tai mitä puhuit, että nyt on Kemelin niin se D-kausi. Niin. Ja hauska nähdä, että kuka siihen istutetaan viereen, että kuka sitä limppua jakaa. Niin ehkä sinnekin nyt, kun puhut siitä ketjujen buokkaamisesta ja veivaamisesta, niin eihän siihen ole ehkä löytynyt nyt semmoista. Tämä on hyvä pointti. Mä veikkasin Plättiä silloin siihen, ja Plätin kanssa muutama peli on menty tässä. Mä en tämän päivän ketjua edes kerennyt vielä kahtoa tuossa noin. Lassilan kanssa alkoi hommat, eikö vaan? Joo. Alkukaudesta nyt on ollut Plätti. Niin. Onko ne muuta koitettu vielä? Tai se, että... On varmasti ehditty koettaa, kun se ketju rulletti oli. Varmasti on, kaikki on pelannut keskenään vähintään. Tuossa noin. Niin, ihan varmasti on pelannut. Mutta just se, että eihän tuolta semmoisia... Semmoisia niin tutkapareja on löytynyt, ehkä se karhukopla oli alkukaudesta, mistä puhuttiin, nimenomaan se neloskenttä, josta löytyi semmoinen selkeä kolmikko, mutta nyt toi ehkä hakee vielä vähän muotonsa. Niin. Mutta joo, kyllä, Kemeli on pelannut mun mielestä hyvin kanssa tähän asti, sen, mutta sitten se nyt pitää olla se tökausi. Kyllä, nyt pitäisi ruveta tekemään. Ehkä mä, silleen vähän siitä... Niin, no, ehkä mä ajattelen taas pikkusen pessimistisesti tätä asiaa siinä, että kun on, niin joukkue on... Nyt niin kuin oikeasti Nashville Predators, mihin ollaan menossa. Saalistajat. Niin, saalistajat tuossa. Niin tota, niin kuin, se on se, sitä mä funtsin, että mikä se niin kuin tulevaisuus on siinä. Mutta kausihan tähän mennessä on hyvä. Tämä nyt karkas SM-liigasta monenkymmenen tuhannen kilometrin päähän tässä näin, mutta tämä Nashvillen katrikaupunkiin. Kyllä, mutta joo, ei se haittaa, että se sinne karkaa, koska sinnehän se... Jokke tulee menemään. Toivottavasti karkaa sinne. Veikkaan, että ensi kaudella kyllä ainakin lähtee leiritykseen ja toivon mukaan sieltä lunastaa myöskin sitten tulokassopimusta. Mutta sitten nyt, kun tässä oli vielä tämä... Sen verran huikkaan väliin vaan, että Salonen Plätt Kemel tänään kolmosketjusta. Kyllä se Plätti on se. No niin, Salonen polkemaan siihen laitaan. No niin. Niin, Tommi, kun nosti tämän Lassilan Jeren esiin tuossa Kemelin sentterinä ensimmäiset muutaman ottelun, niin Jerelle vahva plussa on yllätti meikäläisen ihan niin kuin puskista. Silloin harjoitusottelussa oli pakko katsoa, että kuka tämä Lassila oikein on. Se on sama ikäinen kuin Jokke ja samasta junnujoukkueesta noussut. Ja Vekeltäkö sitä kysyttiin, että onko niin kuin liigan paras varaamaton nuori pelaaja. Ja Veke, en muista mitä vastasi, mutta minulla käsitys alkaa siihen pikkuhiljaa vahvistua, että kyllä ehkä Jerekin olisi pitänyt tuossa viime kesänä niin jollain kierroksella 4 jonkun varata. Erittäin positiivinen yllätys. Mut sitten taas negatiiviset jutut, no Heikki niitä ehkä jo vähän kerkisi tuossa omassa palopuheessaan nostaa esille, mutta mä oon aika huolissaan siitä, että kun niitä pelejä on hävitty vähän helposti useampi ja aika monta kertaa siellä on kohtuu nimekkäitäkin pakkeja katsomassa vierestä sitä touhua, että hetkinen, tuossa kaveri kävi tekemässä maali, että olisiko mun pitänyt tuo merkata, ja yhden pelin en muista ketä vastaan, se oli kun Niku ja Teves katto toisia, että kumman toi olisi pitänyt ottaa, kun kaveri suti siitä välistä maalin, niin puolustuspelaaminen siihen. Se on minun mielestä tällä hetkellä se haaste, mikä Jypillä on. Pystyttäisiin johtoasemaa puolustamaan tai puolustamaan sitten yhden maalin taka-ajoasemassakin niin, että ei tulisi pitempää takamatkaa. Sen mä näen itse suurimpana ongelmana tällä hetkellä. Ja sitten jos se puolustus toimii, niin totta kai se parantaa myös maalivahtipeliä. Sitten tämä matsi, tässä on muutama matsi vähän revennyt. Semmoisen käy niin kuin vähän kuin Leijonaliigassa. Niin kuin äsken U11 Jyppi Valkonen ja Jyppi Punainen siinä. Niin se käy vähän samalla tavalla, että kaksi erää mennään silleen, että tilanne on 1-2 tai 2-0 tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten kun rupeaa maaleja tulemaan, niitä tulee. Niin kuin eilähän tuli kanssa. Niin sehän mentiin loppuun asti niin kuin käsi kädessä. Ja sitten kun tämä rupesi lompsa heilumaan, niin sitten rupesi mitään tulemaan. Että, Joo, se... Tulee vähän selkä nousee vähän pystyy äkkiä silleen. Että pitäisi kuitenkin loppuun asti vetää nopeasti. Kyllä sä, jos sä häviät, niin sä tiedät jo kyllä käytännössä, että sä häviät. Joo, mutta kun siellä on taas sitten on esimerkkejä, esimerkiksi tämä Kärpät-Jyppi-peli, missä se vaikka ensin mentiin 3-0 johtoon, sitten Kärpät tulee pikkuhiljaa sieltä tasoihin, menee jo ohikin, niin silti se selkä ei suoristu, vaan niin. Sitten vaan painettiin niskaa enemmän kyyryyn ja lopussa sitten vielä voitettiin se peli tosi jatkoajalla, mutta voitettiin kumminkin, niin mun mielestä se oli taas joukkueelta semmoinen osoitus, että tarvittaessa sitä semmoista taistelutahtoa ja tsemppiä löytyy kyllä siihen
65 minuuttiin ja sen pelaamiseen. Mutta sitten taas kaikissa peleissä se ei kestä. Et eilen, no mun mielestä eilisen Tapparapelin käännekohta oli se Kemelin taklauksen jälkitilanne, joo, kun Plätt meni minun mielestä täysin oikein. Siitä nousi Plätin pisteet niin kun todella paljon, meni siihen puolustaan ja siitä ainoastaan Plätille tuli jäähy. Kun katsoin tilanteen uudestaan, niin siinä hän kävi sitten Heljankko lyömässä Plättiä selkään mailalla. Niin. Siinä vaiheessa, kun ne oli jo maassa, niin mun mielestä siitä olisi pitänyt myöskin Heljankolle tuomita väkivaltaisuudesta rangaistus, mutta sitä ei tuomittu ja siitä YV:llä maali ja minun mielestä se oli se tavallaan se pelin kulminaatiopiste, minkä jälkeen Jyppi sitten sai kyllä ihan hyvän loppukirin siinä kolmannen erän alkupuoliskolla, mutta sitten tuli ne maalivahin poisotto ja yksi maali ja sitten vielä yksi maali lisää sen jälkeen, niin lukemat oli sitten ehkä turhankin rumat. Kyllä. Mutta se tasaisuus. Mutta eilen taklaus oli kyllä semmoinen, että siinä ei ollut mun mielestä kyllä, mä sen sanoin välittömästi siinä, kun se tuli se pommi, että tästä ei kyllä nyt voi antaa jäähyä siihen, että kun se Kemeli yrittää kaksi kaveria vierekkäin, yksi ei se ole paikallaan siinä ja se ei, niin kuin, ei tehnyt alhaalta ylöspäin liikettä, ei olisi kohdistunut pää. Aina mikä oli, niin Kemelin kannattaisi kiristää se remmi, mikä siinä kypärässä on, kun se nostaa kypärän tuolla takaraivolla ja sitten nitkauttaa sen tässä eteenpäin, kun tulee kentälle, niin ihan oman turvallisuutensa takia, niin kannattaisi pistää se kypäräremmi kunnolla ja kiristää se kypärä kunnolla siihen päähän, ettei tämmöisiä kopsauksia toi. Että nimimerkillä 11 aivotäräystä, niin tämä pääku ei ole ikuinen. Ja me nähdään koko ajan. Niin nähdään päivän toiselle puolelle se vaahto. Aina lähdetään ylämäkeen juoksemaan joka asiassa. Joka asiasta ollaan vastaan. Joo, se itsekin silloin hallilla katsottuna ja mediakuultiolla hidastettuna nähneenä sen tilanteen, niin olin sitä mieltä, että siitä kyllä tutkinta tulee, että tärähtää, mutta sitten kun kotiin pääsin ja niin katsoin Twitteristä, tuli toisestakin kuvakulmasta tämä sama tilanne, niin ne totesin, että täysin puhdas taklaus, ei mitään. Ja saman tien siitä tulikin liikan Twitter-tilille ainakin, että ei johda minkäänlaiseen, joo, jatkoseuraamuksiin, että minulla ainakaan, mutta se jälkitilanne oli ehkä sitten se, mikä oli se kulminaatiopiste siinä pelissä. Ei, mutta ei se saisi. Ei se saisi olla tuolla tavalla, että jos tulee tuommoinen, niin tuostahan pitäisi saada vaan virtaa joukkueelle, kun 37-vuotias KHL-veteraani Valko-Venäjän kansalainen ja vittu kaiken nähnyt kanadalainen hyökkää kaveria puolustamaan siihen, niin siinä pitäisi niinku taisteluhenki nousta. Nimenomaan. Eikä mennä kuoreissa tuossa ja selkeä lähteä niinku painamaan eteenpäin. Ja sitten niinku, mä toivon, että se johtavilta pelaajilta tuli sitä semmoista niinku, pitäisi nyt se villieläin päästä häkistä pois ja sille niinku antaa mennä. Siis semmoista niinku taistelua ja muuta, että kun tässä koko ajan keskustellaan jostain prosessin detaileista ja muista vastaavista ja niin tehdään pikkuasioita. Mun mielestä minkälainen henki siinä joukkueessa, että pitääkö ne huut paikkansa, että Niku olisi esimerkiksi lähdössä pois. Onko siellä jotain semmoisia niinku myrkyttäjiä nyt tässä hommassa, jotka niinku sotkee sitä juttuja, mutta sitten ne on liian kovia pelaajia, että niitä ei voi penkittää tuonne katsomaan. No sitä mä en usko sen rautakorven takia, koska niinku edelleen sillä on hirvittävän isot munat sillä ukolla. Mm. Niin tämä jotenkin tämä systeemi, tämä vaatisi jotain siinä, että kun tuo on helvetin unista tuo peli tuossa. Ajoittain siellä on todella hyviä suorituksia ja todella hyvää peliä ja muuta, mutta niinku sitten tämä on tämmöistä niinku patkaamista tämä, niin kuin se eilinenkin siinä, niin no, ei se Tapparallakaan hirvittävän hyvin kule, mutta tällä hetkellä, mutta kyllä täytyy sanoa, että se Jyppi, niin kyllä nyt lievää, mä oottasin, että se, niin kuin se vapautus, se peli, saisi semmoisen niin kuin hyvän liikkeen siinä, mutta täytyy varmaan toistaa itseensä, että semmoinen kuuluu se kesäjakso, missä mä ajattelin, sanoin silloin, että eka kausi 8-10 ja nostin jo 8 tässä näin, ja sitten seuraavalla kaudella 4-6. Onko sulla vielä muita onnistujia tässä vai? Ei, kyllä mä nyt voidaan lähteä sitten katsoa, että mikä... Minkä takia Jypi rupeaa voittaa pelejä? No esimerkiksi siihen, tai oikeastaan mä voisin tähän väliin ottaa yhden semmoisen, vaikka nyt ei ole tarkoitus meillä olla negatiivinen, mutta yksi semmoinen epäonnistuminen tällä kaudella, niin mikä ei johdu kylläkään joukkueesta eikä organisaatiostakaan, mutta kyllähän tuo Jyväskylän jäähalli on ihan sysipaskapaikka. No se rupeaa lahoamaan käsiin. Siis nyt puhun tekniikasta. Joo, eli se on totta. Ottelutapahtuman järjestäminen noilla puitteilla rupeaa olemaan kohta temppu, mitä ei pystytä tekemään. Nyt jostain syystä eilisessä pelissä kiinnitin huomioon, kun aika moni on tullut sanomaan, että siellä ei enää edes Henkan kuulutukset
saatikka kuution mainokset ei kuulu enää. Kukaan ei saa selvää sieltä, mitä kaiuttimista tulee. Niin tota, tämähän sanoi erittäin hyvin, tämä, mikä tämä on, joka radiossa selostaa Jypin pelejä, Heikkilä. Heikkilä, joo. Se Heikkilä, joo. Niin silloin, kun oli tämä... Markus Heikkilä, Tuomas, Markus. Tuomas. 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 Ilves Jyppi-peli Tampereelta, niin tästä jotenkin Heikkilä otti tämän Nokia-areenan puheeksi, kuinka on hienot puitteet ja toivottavasti Jyväskylääkin saataisiin joskus tällainen, kunhan nämä kolme kommunistia lopettaisivat tämän valituskierteen. Se oli kyllä mun mielestä ihan kiva, että Tuomas sanoi sen suoraan, eikä jäänyt tavallaan peitteleen sitä. Ja kyllä nyt ollaan siinä pisteessä, että jos aiotaan pelata sarja, tai niin kuin pääsarjatason jääkiekkoa ja tehdä siitä vielä yleisölle jonkunlainen tapahtuma, niin kyllä aika nopeasti tarvittaisiin vähän muutakin kuin uusia ledivaloja. Se on ihan totta. Saanko pitää sellaisen puolustuspuheenvuoron? Pidä. Apologia. Niin. Ei, lähinnä mun mielestä on vaan, mä oon samaa mieltä, että se alkaa lahoamaan. Mutta se on tietyllä tavalla myös ymmärrettävä juttu mun mielestä. Sen takia, että siinä on tulossa iso remontti. Kaikki tietää, että se on pakko rempata se torppa vastaamaan. Tämä alkaa aika kova paine, jos miettii, että... Paitsi nämä kolme kommunista. Niin. No, Tampereella tehtiin uusi halli. Eikö tuonne tehty, tuonne Vaasaahan tehtiin ihan viimeisen päälle puitteet? Se oli niinku perusteellinen peruskorjaus. Mutta äärimmäisen hienot puitteet. Ei jäänyt mitään muuta kuin seinät. Mm. Mutta tietyllä tavalla niinku toi Jyväskylä antaa hirvittävän määrä etumatkaa esimerkiksi siinä koko ajan noille tavallaan samaan suuruusluokan jengeille sillä, että tavallaan niitä niinku rahapaikkoja on aika vähän myynnissä. Tai semmoisia, mistä oikeasti tulee katetta. Nyt jos siellä hallissa on 3500 ihmistä, niin todellisuudessa ne paikat, mitkä on tyhjänä, on se alimmat rivit ja sitten on käytännössä päädyissä paikkoja. Niitä pitäisi saada lisää. Se on niinku ykköshomma. Sitä, se on varmaan kaikilla tiedossa, että tämä pitää tehdä. Ja nyt kaikki rempat taas tuohon nykyiseen miljööseen, liittyiseen äänentoistoon, uusiin telkkareihin, koska nehän on, ne telkkaritkin siellä käytävillä, niin nehän on siltä vuodelta, kun se laitettiin, olisiko siitä nyt 15 vuotta aikaa, kun ne olisi nyt varmaan tullut. Vanhoja 21-tuumaisia 3:4 kuvaputkitelevisioita, suurin piirtein. Siis, niin kuin käytännössä se, että siellä on niin kuin tosi paljon semmoista vanhaa infraa ja vanhaa tekniikkaa. Kyllä. Ja toisaalta mä niin kuin ymmärrän myös sen, että nehän olisi helppo rempata siinä samassa yhteydessä, kun remontoidaan se halli uudestaan. Niin, ja se on ainoa järkevä vaihtoehto, niin, tai koska, paikka remontoida. Niin, koska nythän ihan hirveästi ei ole mun mielestä intoa laittaa tekniikkaa uusiksi sitä varten, että se puretaan pois sitä seuraavaa remonttia varten. Ja se uuden remontti olisi pitänyt alkaa jo viime vuonna, ja sitä edellisenä vuonna, ja sitäkin edellisenä vuonna. Joo, ja uuden hallinkin piti alkaa jo 5 vuotta niin, sitten nousemaan, mutta... Niin tavallaan jollalla nythän se on se tilanne se, että pakkohan siellä on jotain tehdä, mutta se, että mun mielestä sekin on väärä juttu, että nimenomaan jo nuijitun päätöksen takia, joka oli, että me rempataan se homma uudestaan läpi, niin tietyllä tavalla se on ymmärrettävä tilanne, että siellä ei toimi, mutta jotain tarvitaan. Mä en oikeastaan tiedä, että mikä nyt on se järkevä tapa tehdä. Olisiko se sitten kuitenkin aika raapia tuo nykyinen lääni tavallaan tähän päivään. Niin. Se, mistä mä tykkään Jyväskylän hallissa tosin, mikä erottaa sen tosi monesta paikasta. Kävin katsomassa, mä en ole Nokia-areenalla käynyt katsoa yhtään lätkäpeliä, mutta olin katsomassa noita koriskisojen karsintoja. Siellä Suomi-Israel. Itse asiassa niin, Suomi-Israel-matsissa aiheen tiimoilta. Ja täytyy sanoa, että silloin Nokia-areena kokonaan auki. Me oltiin siellä ylimmällä piippuhyllyllä. Ja mahtuuhan sinne porukkaa. Ja onhan se hieno. Miettikään, että jumalautsi, minkä kokoinen jumbotroni siinä on keskellä ja basso paukkuu. Mutta kyllä se ihmismassa vaan häviää sinne, kun sulla on niin iso se oma tila. Ja se vaatii niin kuin ihan mielettömän määrän sitten möykkää, että sinne tulee oikeasti semmoista urheilutunnelmaa, joka on ehkä vaikka puhutaan, että Susienkin peleissä on hieno matsi tai niin kuin tunnelma, niin siinä on se oma kannattajalohkonsa. Jos meitä on siellä 13 000 ihmistä ja niitä on vaikka 1000kin, niin se häviää siihen massaan. Niinpä. Versus Jyväskylässä se, että ihmiset on lähellä toisiaan, tietyllä tavalla pakattu vieri viereen, joka voi alkuun tuntua hölmöltä, mutta sitten jumalautsi, jos sulla on hyvä matsi, niin tavallaan ihmiset on lauma-eläimet, se tarttuu tosi nopeasti se. Kyllä. Hyvä fiilis ja meininki ja vielä sinne jäälle, itse asiassa Nemonia meninkin sitä sanoi yhdessä haastattelussaan,
minkä mä oon kuullut ennenkin monta kertaa sitä Jyväskylän hallista, että se on niin kuin vanhan koulukunnan halli siltä, että se on jyrkkä se katsomo. Kyllä. Ja sitten kun Jyppi tekee maalia ja ihmiset pomppaa pystyyn, niin sehän näyttää sinne jäälle, että ne tulee jumalautsi niskaan sieltä. Että se on niin kuin yksi semmoinen juttu, mitä voisi käyttää hyväksi, mikä on Jypin kulmakivi. Se on yksi semmoinen kotietu, mikä puuttuu tosi monelta. Joo. Yksi työkaveri tuli Turusta katsomaan tuossa, niin sanoi, että olihan se, kun pääsi läheltä katsoa jääkiekkoa, että kun sanoit, kun Turussa nakkikattilassa käy katsomassa peliä, niin sanoit, että sieltä katsot piippuhyllyltä silleen, niin tarvii pikkukiikarit. Ja sitten kun sinne uponetaan 2500 ihmistä tämmöiseen halliin, joka vetää 5 miljoonaa, niin sanoit, että joka 19 paikkaa on käytössä. Niin sanoit, että ei siinä ole niin minkäänlaista, että Jyväskylässä 2,5 tonnillakin, niin saadaan meteliä aikaa. Toi on hyvä pointti. On, joo. Tämä on niin kuin, jos haluan verrata vielä, mä nyt ränttään pitkän kauan katson, että se on jalkapallopeli. Esimerkiksi Suomessa jokainen futistadion pääsääntöisesti pois lukien Seinäjoelle, en tiedä muualla, kivittäkään jos on väärässä, mutta siellä menee juoksurata ympäri ennen kuin alkaa katsomat. Ja mun mielestä sekin on ihan liikaa. Se pitäisi olla, se on futistadion, niin katsomana pitää olla sinne futiskentällä sille, että se päästä oikeasti tuijottamaan. No Helsinki pois lukien tietenkin tästä, mutta vaikka jos menet katsoa Harjulle futista, niin vaikka sekin on pieni katsomo, niin silti musta tuntuu, että sä oot siellä kilometrin päässä. Niin, no ei sieltä kivellä jaksa heittää sinne se on, kentälle. Se on paljon trendikämpää siinä, sä voit katsoa harrastaa samaan aikaan kevyttä liikuntaa. Joo, kyllä. Kyllä, sitten vetää 10 kierrosta siinä 4 tonnia juosta ja sen jälkeen kävää jauho jauhia, sitä ostaa sinne hot dogiin. Juuri näin. Se radalle, että saa astua sitten, ettei tuosta kengille, että kaljaa ei saa kantaa. Mutta nyt tämänhetkiset suunnitelmathan on se, että tuo ilmeisesti tuo hallin runko jäisi tuollaisekseen ja siihen tehdään sitten vaan aika kattava remontti. Joo, ja siinä oli mun mielestä kanssa hyvä idea siinä remontissa. Siinä oli 2 juttua, mistä itse asiassa puhuttiin 2 vuotta sitten. Silloin kun mä olin itsekseni siellä mikrofonin kanssa hockeycorneriin. Silloin se yppitakki päällä. Just näin, tiedätkö. Don Tamina siellä koitin kikkailla. Ja silloin itse asiassa jututeltiin ja puhuttiin sitä hommasta, niin silloinkin ideana oli se, että sitä nostettaisiin. Ne palkit lähtisi pois ja nimenomaan tehtäisiin siitä ikään kuin ympyrän mallinen. Sitä nostettaisiin sitä niin kuin korkeutta siinä hallissa, sitä katsottaisiin lisää tilaa ja levittäisiin sinne sisääntuloaukkoja. Ja yksi semmoinen tärkeimmistä kriteereistä on se, että mahtuisi rekalla ajamaan sinne hallin sisään. Totta. Koska se on yksi semmoinen, mikä myös tällä hetkellä tavallaan tekee siellä tapahtumien järjestämistä suhteellisen hankalaa, että sinne sen kaman roudaaminen, niin sitä hallia on haastava käyttää muuhun kuin jääkiekkotarpeeseen. Totta, ja niin jos nähdään tämä niin monitoimiareenan. Kyllä, ja mun mielestä sekin olisi tavallaan nyt yksi semmoinen, mikä Jyväskylästä puuttuu. No nythän KPC tekee keikan siellä Lähi-Tapiolla areenalla, mutta aika vähissä on Jyväskylässä ollut hallikeikat. Kävikö JVG siellä, Halo Helsinki, Cheekki on tainnut joskus olla, mutta siis se, että no Marduk ei ole ainakaan ollut sen mä olin Dingon konsertissa, mä olin 7-vuotias. Äiti osti mulle sen Dingon huivi, jonka mä laitoin päähän ja pistin sen karatekintmäisenä tuonne. Ja sit mulle Dingon teepaita. Sä oot ollut kyllä illan kuumina. Mulle leikattu silleen, niin se oli vielä kun leikkasin itse hiuksia sitä, että oli pikkusen liian, tuli iso kolo tuohon keskelle. Niin se oli se luokkakuva, niin äiti leikkasi tuonne ylös sun rajaa. Niin se otta mökkitukka oli siinä. Veitty ihan tasainen tuonne ylös. Mut siis vielä sitä tekniikasta. Siinä on haastava juttu tällä hetkellä. Ja voin kuvitella, että päätit miten vaan, niin se jälkiviisastelu on tosi helppoa parin vuoden päästä. Totta kai se on. Ja nyt niin vaikea sanoa, että mihin suuntaan se nitkahtaa. Se on semmoinen ikiliikkuja oikeasti tässä näin. Paikallinen Sanikar Center tämä homma. Se jossain vaiheessa, kun sitä taas tehdään tuossa, niin niin kauan kuin ne kolme veijaria tuossa vastustaa sitä hommaa, niin ikuisesti hän ei vastusta sitä. No nythän ne ilmoitti, että jos tämä nyt, oliko se nyt korkeampaan hallinto-oikeuteen tehty valitus, että jos se kaatuu, niin sitten he lopettaa sen valittamisen. Koska ei ole enää mitään kanavaa, mistä lähtee valittaa. No varmaan EU-tuomioistuin on seuraava. Sitten tuossa sanoi, että niin kun mennään sinne, että nyt me ollaan setimässä tätä helvetin hangiolmaa tuolla jossain Haagissa. Mm. Joo, mennäänkö seuraavaan aiheeseen? Mennään seuraavaan aiheeseen. Tämä on semmoinen ikiliikkuja tässä. Kyllä, mutta siis haluan vielä painottaa sen, että tämä ei ole joukkueen eikä organisaation vika millään tasolla, vaan sen vika, että täällä ei Jyväskylässä saada asioita joidenkin henkilöiden toiminnan seurauksena
tapahtumaan. Ja ei mennä edes harjoitushalliin ollenkaan tässä näin. Ei siitä, nyt lähetä siihen, koska siihen menee toinen tunti. Ja musta tuntuu, että mä otan vielä yhden kommentin. Mun pakko sanoa. Ei enää. No ei enää. Sanon nyt. No mä sanon vielä tämän. Siis tossa itse asiassa yksi semmoinen mielenkiintoinen ajatus. Matti Nykäsen muistomerkki. Mm. Muista kuvasta jotenkin Jyväskylästä rakentamisen kulttuuria. Siitäkin kauhean määrä vinkumista ja vonkumista, että onko se hyvä ja vittu, onko tämä paikka hyvä ja voiko tämmöisen tehdä. Mm. Niin on muuten tullut todella paljon positiivia sen jälkeen, kun se saatiin tehtyä. Tai se, että niin, ja sitten kun ihmiset on ottanut tuonne someen kuvia, kirjoittapaan se hashtagin, Nykäisen muistomerkki vaan mikä se oli, niin siellä on hattu 5 miljoonaa kuvaa niin tässä vaiheessa. Just näin. Niin sitten se niin näkyy, sehän näkyy kauas, se on aina Jyväskylällinen merkki tämmöinen, minkä sä niin näet, kun sä katsot siihen köyhiksen taakse, niin sehän on siinä, niin lepäilee se muistomerkki. Niin sä tälleen, että tuolla se on se, se muistomerkki, on. Aina kyllä. Siinä on jengi, aina. On. Ja just tää, ja nyt kun se vaan saatiin tehtyä, mutta ennen sitäkin, niin mun mielestä mitä siitä jää mieleen, niin ei tarvita, ei olisi halunnut, ei tähän paikkaan, paikka on väärä, pitäisi olla mäkihyppytornilla, dippadappa. Täällä tehdään hirveän vähän, puhutaan. Enemmän muun sattuu keskustelu siitä kuin vaan, koska suihkulähteisen merkki vietiin, niin se taiteilija suuttu siitä, kun se oli viety johonkin takapihalle. Se oli rekankyysti tipunettu kylelleen johonkin. Se oli liitty juttu ja taiteilija oli suuttunut siitä. Mutta ei mennä siihenkään vielä, se on nimittäin pitkä keskustelu. Se on pitkä keskustelu. Mutta hei, tulevaisuuskatsaus. Mä uskon nyt, että peli rupeaa nimittäin kulkemaan, ja sitten perusteluthan tulee tässä heti perään. Myrrä sai potkut. Tällä hetkellä kaikkihan sitä veikkasi, että se lähtee nyt Tapparaan, menee siihen välittömästi, että se on Tapparaan tehnyt sopimuksen. Ja mähän soitin sulle silloin tällä viikolla, ennen kuin mä olin kuunnellut mitään muita podcasteja, koska sitä on veikkaatu nyt lukkoon ja vähän joka paikkaa sitä. Mutta se Myrrä ei ole se pointti tässä. Vaan, kuka on enemmän Tapparampi kuin Tappara itse? Kuka? No ei se ole kuin tämä Rautakorpi. Et sanonut Raunokorpi, vaan Rautakorpi. En sanonut Raunokorpi. Joo, Raunokorpi on 71, ei varmaan lähde enää niinku valmentaa yhtään mihinkään. Joo, Rauno on aavistuksen liian iäkäs tähän hommaan, mutta. Mutta, hei, nyt tässä. Onko X-Files-musiikkia takana? Mutta joo. Heikki kertoo nyt. Mulla on ainakin foliohattu jo päässä. Joo. Tämä hommahan nyt menee sillä tavalla tässä näin, että nyt nimittäin rupesi Rautakorvella rakas joukkue. Eilen lähes, ei kattonut lähekään katse pälyyli tälleen, kun tehtiin sitä ennakkohaastattelua se Tappara-pelistä ja Tapolla hyvää ystävää ja kaikki muuta. Tapolla ei sopimusta. Nyt. Tiedetään, että Tappara hakee ensi kaudelle uutta valmentajaa. Kyllä. Ja mikä on parempi kuin Jukka Rautakorpi, Ville Nemo Nieminen palaa kotiin. Jukka Rautakorpi palaa vielä kerran sinne peräsimeen siitä, että valitettavasti Jypin ensi kauden valmentaja Pönö Heiskan. Rautakorpi alkaa tekemään tässä nyt itselleen semmoista CV:tä tässä hommassa, että sen palkaa nyt aina hakeutumaan ihan selkeästi siihen. Ja tuossa nyt sanotaan, että huhtikuussa kun pajukkoja siellä 6, niin sen jälkeen irtisanoo itsensä siitä. Ja heti välittömästi, vapun jälkeen, julkaistaan Tappara uusvalmentaja, joka on Jukka Rautakorpi. Joukko Myrrä menee varmaan lukkoon tai johonkin muualle tuossa noin, mutta niin valitettavasti tämä Jyväskylän stintti kestänyt kuin yhden päivän. Yhden päivän? Yhden kauden. Aika vahva näkemys. En tiedä, uskallanko ihan heti kylmiltään allekirjoittaa muuta. Mutta tässä on kaikki aiheet olemassa. Rakas joukkue, eilen kysyttiin. Nyt erikoislataus loppukauteen. Nyt täytyy oikeasti, nyt kirjoittaa CV:tä uudelleen. Tässä rakennetaan se tarina tähän Jyväskylään. Pystyisikö vielä kerran tuonne rakkaaseen kotikaupunkiin, se on Kauhajoella syntynyt, niin rakkaaseen kotikaupunkiin Tampereelle, pystyisikö vielä palaamaan kerran? Miettikää nyt, että makustelette tätä samaa asiaa kuin mä tässä. Ei se ole mikään Myrrä. Ei Myrrä ole kirjoittanut nyt sopimusta sinne alle ja menossa sinne Tapparaan. Myrrä tekee jotain ihan muuta. Se on ihan semmoinen fiiliskaveri. Itse asiassa mun mielestä se on ainut oikein valmentaja siinä Tapparaan, koska ei muita oikeastaan ole markkinoilla, jotka pystyy sen. Virta. Olis nyt. A, Tapparaa. No enemmän Rautakorpi kuin Virta. Ei kun siitä Rautakorpihan se on tässä. Vesitinkö mä tämän oman tulevaisuusveikkoon. Mutta miettikää nyt ihan oikeasti. Joo, kyllä mä muistan, kun sä soitit muutama päivä sitten tästä aiheesta ja mä sitä mietiskelin, myhäilin ja pyörittelin monelta eri kantilta ja sanoit, että oishan se Tampereellahan se olisi aika herkullinen juttu, kun
omat pojat tulee tämmöisen pienen harha-askeleen jälkeen Jyväskylässä juhlittuina, nostetaan jyppipleijareille ja sen jälkeen lähdetään Tampereelle tekemään kiekkohistoriaa. Kello on 25:04, 35 minuuttia tippuu lätty jäähän Kuopiossa. Pikkusen Jukkaa jännitti tuo, kato tämä viikko tuossa. Eilen vähän tässä näin rupesi miettimään, että voisiko sitä vielä kerran palata himaa. Ei peli kulkenut. Tai toissapäivänä. Joku hetken eilen. Eilen, sori. Päivät menee ihan sekaisin, kun se istuu vaan pelkästään tuolla jäähallilla. Niin. Ja nyt sitten vetänyt henkeä, joukannut aamulla, soittanut Niemiselle, että mennäänkö vielä kerran. Nieminen on kattanut tota ne ulos sateista Jyväskylää, todennut Jukalle puhelimessa, nyt mennään. Tänä alkaa voittokulku, jouluna, Jyppi, siellä 6. Suora playoff-paikka keväällä. Selvä. Kultakypärä, jouluna, Jerry Turkulainen, Viinaa, Tommi Tyrväinen. Nyt naiset, Heikki Kekäläinen. Joakim Kemel, jos kuulet tämän jakson, niin minun, eli Hoki Jokisen ennustus on se, että joulutauolle mentäessä, Jokke, sinulla on tämä päässä. Tai ei fyysisesti tämä sama kappale, mutta vastaava. Niin tuota, en tiedä tykkäätkö gin tonikeista, mutta jos joulutauolle mennessä sinulla on tämä päässä, niin Revolutionissa on sopivassa kohtaa lauantai-iltana, niin piikki auki, tiedät sen. Ei oikeastaan lisättävää. No aika rajulla ampuu nyt tässä näin. Mietin kanssa. Joutuuko nyt sanon Puustiselle samat sanat, että tuossa on sellainen Volvo tuolla jäähallin parkkipaikalla, joka peräkontti on auki. Joo, kyllä. Oliko se Sodassa ja rakkaudessa ja Kultakypärän veikkauksessa kaikki on saanut. Sen verran ammutaan kovilla nyt tässä näin. Joo, se on tällä. Lähdetkö kohta puoli voittopeliä katsomaan tuossa? Kyllä mä luulen, että siellä tänään kyllä kalakukko pöllyy. Toivottavasti ei tule palohälytyksiä. Täytyy muuten nostaa Twitteristä. En nyt muista, kuka heitti tämän kommentin. Kuopiossahan edellinen peli keskeytyi palohälytykseen. Ja oli aiheeton ilmeisesti. Ja just ennen tätä palohälytystä, niin Michael Jouli esitti kyllä kohtuutyylikkään nousun ja harhautukset ja maalivahti, en nyt muista kuka oli luukulla siinä pelissä, mutta otti Patjalaisen kiinni sen. Otti Patjalaisen sieltä takakulmalta kiinni ja siis sanotaan, että siinä oli 2 jäätävää yksilösuoritusta 3 sekunnissa tapahtui Kuopiossa ja saman tien laukesi palohälytystä. Oliko tosissaan niin kuuma meininki jo Kuopiossa, että tästä se johtui. Minun ennustus oli se, jonka Hockey Corner podcastin Twitter-tililläkin laitoin, että siellä on kalakukko vaan jäänyt vähän liian pitkäksi aikaa sinne keittiön uuniin, mutta toivotaan, että tänään ei tule palohälytyksiä, toivotaan, että tulee Jypille 3 pistettä. Kyllä mä uskon, että tulee 3 pistettä, mutta täytyy sanoa, että mitä mieltä tähän, mutta ihan täytyy sivussa, täytyy nyt kysyä muuta, kuka on teidän mielestä tällä hetkellä niin kuin liigan paras pelaaja? Juha-Matti Aaltonen tai Michael Jouli? Mä oon jotenkin tykännyt Kontiolasta ja Lehterästä tällä kaudella. Vanhat miehet edelleen pitää niinku pilkkana tuota touhua. Mä oon tykännyt siitä siis vanhaliiton sentterin touhusta siinä, että kun ei Lehterä, niinku, se on sitä, että pien lähelle ja ylivoimalla sitten niin, helppoa syöttöä niin kauan, kun se 4 on aukeaa ja selkeä, se poikittaa syöttöä ja sitten siellä on Ojamäki toisella puolella ja ilmoitu kuin tsadam, mutta mulla on itse asiassa samat kuin Rikulla tässä näin, koska nyt on ollut semmoinen, että sitä ei ole pakotettu siihen Kärppien muottiin sitä Juha-Matti Aallosta. Se on saanut painaa ihan miten vaan haluaa tuossa ympäri ämpäri ja sitten tuo ja se, niin kuin, se on jotenkin vapautunut. Että sehän on niin kuin tuo sanoi toi Jormakka haastattelussa, että se on parhaimmillaan Euroopan paras hyökkäjä. Aivan jäätäviä suorituksia tällä kaudella. Ja Michael Jouli on sitten siinä, että jos ei HPK:lla olisi Michael Joulia siinä, niin olisi kyllä sijoitus paljon huonompi, koska mies sen pystyy pelaamaan ylivoimaa, alivoimaa, joka ja luistelee alaspäin kiinni ja menee ylöspäin siinä. Ja sitten siinä Pihlströmminkin vielä painaa vanhoilla kintuilla menemään eteenpäin ja muuta. Se on jotenkin ollut semmoista. Mutta joo, ei. Michael Jouli on kyllä lähtökohtiin, en muista oliko kaverilla yhtään NHL-peliä, AHL-pelejä hänellä on. Ei ole yhtään. Mutta siihen nähden, niin on kyllä Suomessa jonkunlainen Pandora-lipas löytynyt, että on lähtenyt kyllä kulkemaan ja on kyllä. On kiva katsoa, kun mies pelaa. Oh.
aina kun on kentällä, niin aina tapahtuu hyviä asioita ja vastustajan näkökulmasta tietysti aika vaarallisia on, on ja ei menet kiekkoa tuossa. Mä näen, että Juha-Matti Aaltonen on menettänyt yhden kerran kiekon tällä kaudella, kun se oli siinä viimassa alimmaisena ja kuuilla pelasivat tuolle. Oliko se viime viikolla? Mä muista, ketä vastaan se oli, mutta se on aina kerta, kun mä oon nähnyt, kun JMA menettää tota, niin kiekon tuossa. No joo, ei se. Tulihan Jerry Turkalaisellekin yksi virhe tuossa. Se oli, ei nyt tämä vaan edellinen kotipeli, kun Jerryltä tuli vähän semmoinen kaverisyöttö siihen maalin eteen jalkoihin ja siitä pääsi sitten kaveri sutimaan maalin. En pistä kyllä Jerryn piikkiin sitä, mutta äiti ja isä kun oli katsomassa ottelua tuolla panoraamassa, niin äitille ja isälle mainitsin, että nyt tuli Jerry Turkulaiselta kauden ensimmäinen ja luultavasti viimeinen virhe. Mm. Mutta joo, ei. Onko tämä tässä? Tämä oli ehkä tämmöinen vaikka mystinen jakso. Tässä nimittäin lähdettiin ensin U20, eli vanhan A-junnon ja S-sarjasta Israelin maajoukkueen kautta tulevaisuusennustuksia. Keskusteltiin vähän Jypin tilanteesta, jonka tästä päädyttiin sitten tuohon liigan parhaaseen pelaajaan meidän mielipiteisiin. Unohtamatta Matti Nykästä. Nimenomaan, Matti, kyllä. Ja sitten tota, myös... Mä tämä raamatullinen osio tuossa sanoin, että hän piti pieni. Saas nähdä, lähteekö Päivi Räsänen seuraamaan meitä sosiaalisen median kanavissa. Päästäänkö jopa päivin päivityksen aiheeksi. Katsotaan, miten tapahtuu. Noniin. Sitten meillä on se Stago. Eli täällä näin meillä on tämä katsojat näkee. Meillä on tämä vaan heiluu. Puustisen keppu. Siinä keppu, se on. Erittäin hyvällä käyristyksellä oleva 87. Tämä taikatyökalu, mitä edellinen. Itse asiassa Puustinen muuten pelaa tällä samalla mailla vielä. Kyllä. Mutta tota, niin siihen on pistetty ne synkin kuoret, Poweri synkin kuoret. Eli nyt lähdetään tämän arvonta. Ja kultakypärästä. Kuka meillä toimii onnettara? Tommi on onnettara. Joo. Joo, että mä pelottaa, että mä saan... Lempinimellä Rapu. Onko nyt niin, että jos täältä ei nouse Heikki Kekäläinen, niin lyöksä mua heti tässä? Niin, tulee ensimmäinen tulee Juuso Puustinen, ja sitten tota, antakaa se maila takaisin. Joo, se on toi. Käykö se teille? Käy. No niin, nyt julkaistaan. Se on, kuulkaa, Joni Rautiainen. Joni Rautiainen. Toivottavasti olet raittia. Jos käyt samalla hönsäjäillä meikäläisen kanssa, niin... Otetaan Joni suhun yhteyttä samana päivänä, kun tämä jakso ajetaan ulos, eli luultavastikin tiistaina, ja tuota, sovitaan detaljeista, kuinka saadaan ensinkin lapaan nimmari ja maila sen jälkeen sulle, mutta uskoisin, että se ei tule olemaan kenellekään minkään tason ongelmaa. Onnittelut vielä kerran Juuso Puustisen edellisen JYP-vierailun viimeisen kauden pelatusta mailasta. Näin se lähti ilmaveivisiin. Niitä veikkaan, että ei montaa ole. Tuosta tehdään varmaankin postimerkki vielä. Niin kyllä. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin lähdetään kattoon Kalpa Jyppiä ja otetaan alkoholittomat siiderit. Niin onko, ja koitetaan saada seuraavaan ohjelmaan. Tuota, niin. Vähän järjestelmällisempi rakenne. Niin. Mutta ei se, joskus pitää tehdä tämmöisiä vähän kevyempiäkin jaksoja. No niin. Toivotaan, että joku tämä jaksaa kuunnella. Kiitoksia. Kyllä. Hyvä, kiitoksia. Yes. Kiitti. Ja Vaajakoskelle. Sinne.